Mä oon aina tykännyt tehdä käsillä hirveästi ja muotoilla asioita. Pienen kaikkia linnunpönttöjä tuli jo veisteltyä ja puuveneitä ja muita. Siitä se semmoinen ajatus, että muotoilijan ammatti voisi olla se, mitä tässä lähdetään hakemaan ja sillä tiellä ollaan. Meillä on Suomessa hyvin vahva muotoilukulttuuri. On Rankit ja Virkkalat ja Aallot, mitkä on maailmalla niitten mainetta. Ja mä haluan myös siihen samaan jatkumoon tehdä tulevia klassikoita. Muotoilijan työssä me viehettää, että pääsee ratkaisemaan erilaisia ongelmia ja sitä, että saa haastaa itseensä joka päivä, tekee uusia asioita. Usein ideat vaikka uusiin valasimiin lähtee vaihdosta tarpeesta, että parantaa jotain olemassa olevaa, tuoda siihen vähän jotain uutta. Aika pitkä prosessihan se on ensimmäistä viivoista, että meillä on ensimmäinen prototyyppi, mitä voidaan katsella ja että pitääkö sinne muuttaa jotain mittasuhteita tai materiaalipaksuuksia tai muita. Sessakille suunnittelemissa valasimissa on ollut selkeät tavoitteet, että ne olisi ajatonta muotoilua, jolla ne kestää myös sitten aikaa ja on sitä kautta ekologisia. Idea kaksi valasimeen syntyi oikeastaan tilaajan puolelta. Että Staffan halusi tehdä tuommoinen kaksiosainen valasi, joka sopisi ruokapöydän päälle. Ja siitä sitten lähdettiin kehittelemään. Piirtelin ison kasan luonnoksia ja niistä valittiin muutoa, mitä lähdettiin sitten kehittämään eteenpäin. Toki on miettinyt, että sopisi hyvin julkiseen tilaan. Niitä voisi tipustaa isossa ryhmissä, jolloin se muodostaa näyttävän kokonaisuuden. Varjostin on pikkasen suunnattavissa, jolloin se antaa lisää luonnetta ja ryhtyy sille valasimelle monikäyttöisyyttä. Länsivalasin on saanut innotuksensa merimerkeistä. Muotoilulta on hyvin tuommoinen geometrinen, selkeä, aikaa kestävä ajaton, jos tulee kaunis valo alaspäin sekä ylöspäin. Tasaisesti 50 ylös ja 50 alas. Alasten kauniisti kodissa vaikka ruokapöytää tai julkisissa tiloissa yhdistettynä useita valasimia saa näyttävän kokonaisuuden. Idea kupolivalasimeen lähti siitä, minkälaisen valon mä haluaisin luoda ruokapöydän päälle. Että se hyvin tiukasti suuntaa valo alaspäin, ei päästä ympäristöönsä juurka valoa, että se valo ikään kuin kutsuu pöydän ympärille. Isomman ruokapöydän kanssa siis kaksi valasinta toimii älyttömän hyvin valaseja tuommoisen 6 hengen ruokapöydän mainiosti. Muodoltaan hyvin ajaton, selkeä ja antaa kauniin pehmeän valon suoraan alaspäin. Idea poijuvalasimeen on lähtenyt meressoilasta poijusta. Tuommoinen kahden materiaalin niin kuin saumaton liitto sointuu hyvin kauniisti yhteen. Kun suunnittelin cornerivalasimia, niin halusin tehdä pienen valasin sarjan. 3 erilaista valasinta, jotka toimii hyvin yhteen. Tuo vähän rososuutta julkiseen tilaan. Syntyy hauska vuoropuhelu betoniseinien ja simppelisti muotoilun betonivalasimen välille. Hehkuvalasimen lähtökohta oli oikeastaan se, että mä mietin valoa, että millaisen valon mä halusin luoda yksityiskoteihin. Valasin toimii hyvin pienillä sivupöydillä ja miksei jopa lattiallakin. Yhteistyö Sessahin kanssa on ollut hyvin hedelmällistä ja työpöydällä on kehittelyä uusia valasinmalleja, jotka julkaistaan Sessahin kanssa yhteistyössä lähitulevaisuudessa.